Eli sulla on nyt kädessä ahdekaunokki ja nämä tässä on ketokaunokkeja. Ketokaunokkeja. Se on meidän tämän luonnonsuojeluyhdistyksen tunnuskasvikin. Aika harvinainen ja se hyötyy ihmisen toiminnasta. Se jopa tykkäisi kovasti tuosta kulotuksesta. Joo. Että kulotetulle alueelle voi olla enemmän näitä. Ja tätä on kuulemma enemmän Itä-Suomessa, jossain Karjalan suunnassa. Ja ehkä siellä vielä voimakkaammin arkeofyytti, että täällä sitä on niin vähän, että sitä ei ole niin kuin edes keritty ehkä niin kuin luokittelemaan näihin ryhmiin, missä näitä ihmisen seuralaislajeja jo sieltä satojen ja tuhansien vuosien takaa. Mutta tämä on niin kuin huomiota herättävän korkea, siis nousee tästä kedostakin ylitse muiden. Ja tämmöinen tummanpunainen tämä väritys verrattuna tähän ahdekaunokkiin. Lehti on erityisen koristeellinen, tämä tällainen vähän kolmiulotteinen suorastaan tämä vaikutelma. Ja pelkkä tämä lehtiruusuke on tosi kaunis. Ihmiset on joskus ottanut siemeniä ja kylvännyt kotipihan multa, niin voi tulla tosi reheväkin siitä sitten lehtiruusukkeesta. Ja erityisen kaunis on sitten tietysti tämä, mä oon nyt jostain oppinut, että tämä on kehto, tämä pallukka, jossa on tämmöiset vihreät suomut. Tämä siis näyttää vähän ohdakkeelta suorastaan, mutta tämä ei todellakaan pistele yhtään. Ja on nyt meillä onni, että olemme saaneet toisenkin ryhmän tähän kasvamaan näitä ketokaunokkeja. Tästäkään nyt ei ole mitään hyötymerkitystä koskaan kuultu. Joo, eli se vaan niin kuin seuraa, koska olosuhteet on silloin hyvät, kun on ihmistoiminta ja sitten se, että niin kuin on kenties jopa poltettu jotakin laitonta tai peltoa varten, niin että se on semmoisissa paikoissa niin kuin erityisesti viihtynyt. Ja meidän lippuun on tosiaan, tämän yhdistyksen lippuun kuvattu noin niin kuin tyylitellen tämä hieno ketokaunokki. Ja se on meidän tunnus, koska siinä on tärkeät sanat, keto ja kaunis. Joo. Ja nyt ollaan täällä kauneuden keskellä. Niin ollaan. Vähän puree, mutta ai. Miksi sen täytyy purra mua? Ahdekaura on tosi ihmeellinen ilmiö. Nimittäin rautakauden ilmaisia lajeja on usein jotenkin hyötykasveja, niin kuin mäkimauste tai nurmilaukkamauste tai sikoangervan mukulat syötäviä. Niin ahdekaura, joka on vahva kertomus siitä, että ihminen on toiminut täällä jo sanotaan yli 1000 vuotta sitten, niin se on näin vaatimaton ja siitä ei ole mitään hyötyä. Hopean harmaat lehdet, mäkikauralla on kirkkaan vihreät lehdet ja sitten tämä vähän karkea, kun tätä niin vetäisee täältä latvapuolesta kohti tyveä, niin tuntee semmoisen pienen hiekkapaperimaisen karheuden. Tässä joskus aina kehittyy myöskin näitä tähkiä, mutta näistä ei tiedon mukaan ole mitään hyötyä, että nämä ei ole mitään eläinten rehua tai eläinten rakastamia juttuja. Kuitenkin tämä on niin paikallaan pysyvä kasvi, että tämä on selvä tämmöinen hyvä indikaattori, eli todiste jostain muinaisesta toiminnasta. Ehkä se on seurannut ihmisen avoimena pitämää toimintaa, jos maisema on pidetty avoimena. Turun yliopiston kasvitieteellisessä museossa on merkattu kaikki ahdekauran esiintymät. Että tässäkin kohtaa on rasti ja yksi rasti on tuolla kauempana sitten tuolla rinteellä. Että niin harvinainen se on, että pysyy paikallaan ja ei tosiaan leviä. Että miksi se on tähän tullut, tähän meidän niin kuin vähän romanttisesti sanomamme kalastusleiriin, koska täällä on tämä kalastuksessa käytetty tumma tulikukka myöskin ja täällä on tämä maustekasvi myöskin tässä mäkimeirami tässä rinteellä, niin tähän porukkaan kuuluu nyt tämä ahdekaura.
näihin vahvoihin merkkeihin ihmisestä. Siis mehän ollaan niin kovia, että vaikka sataa, me tullaan tänne rinteeseen, jotta me voidaan kertoa katsojille Sikoangervosta. Kyllä. Ja olen nyt päässyt tämän yksilön juuresta yhden lehden näyttääkseni, että tämä jollain tavalla muistuttaa siankärsämöä, tämä lehti, mutta se on hiukan tämmöinen, miten mä sanoisin, vähän näyttävämpi kuin hyvin pitsimäinen siankärsämön lehti. Ja ehkä siat ovat pitäneet molemmista kasveista. Ja nimenomaan tämän kasvin mukuloista, jota myös ihminen on voinut käyttää todella hienosti hyödykseen, kun se on varmaan ainoita Suomessa kasvavia kasveja, joilla on tärkkelyspitoiset mukulat, joista voisi todellakin saada sitten hyvää energiaa. Sikoangervo on näitä rautakauden ilmaisia lajeiksi kutsuttuja kasveja ja todella sen ravintomerkityksen takia. Ja mistä me tiedämme, että sitä on käytetty? Esimerkiksi siitä, että rautakauden kalmistoista voi löytyä Sikoangervon mukuloita. Ja itse kasvihan on todella kaunis. Nyt meillä on tässä vain tämä niin kuin törröttäjäksi vähitellen muodostuva kukinto, mutta se on kerman vaaleat kukat ja vaaleanpunaiset nuput. Se on todella kasvimaailman kaunotar. Dosentti Terttu Lempiäinen Turun yliopistolta on tehnyt väitöskirjan Sikoangervosta ja viljellyt Sikoangervoa ja saanut puutarhamaassa siitä oikein isokokoisia mukuloita. Ne on raakoina pahoja, mutta pystyy syömään keitettynä niitä. Ja kerrotaan myöskin, että ainakin Ruotsimaalta tiedetään, että tämä on leivottu hääleipien ja muiden merkkileipien juhlatarjottavien sisään. Ja Ruotsista myöskin tällä on nimi brudbröd, eli morsiusleipä. Tulikukka. Joo, ja monikin tuntee ehkä rannikolta, ehkä mökkipaikakunnaltaan ukon tulikukaa, joka on hyvin korkea ja aivan semmoinen olemus vaaleanvihreä ja semmoinen paksu mehevä varsi. Ja tässä meillä on tumma tulikukka, jolla on tumma varsi ja täällä tämä kukan keski on tämmöinen ihastuttavan violetin ruskea. Ja ehkä nimi tulee siitä tumma tulikukka. Tämä on mielenkiintoinen kasvilla on monta tarinaa. Sitä pidetään kalanpyydyskasvina kansatieteilijöiden mukaan. Venäjällä retkeilijät kansatieteilijät 1800-luvun lopulla näkivät tätä kasvia käytettävän kalanpyydysmyrkkynä siten, että kuivat siemenet jauhettiin ja sekoitettiin johonkin vereen tai maitoon ja heitettiin nämä taikinapallot suvantoon. Ja kun kala nieli, niin se ei myrkyttynyt täysin, mutta se hetkeksi vähän niin kuin huumaantui ja se saatiin haavilla, hyvin yksinkertaisellakin haavilla sitten ylös sieltä suvannosta. Tämä on myöskin lääkekasvi. Tämän pitäisi parantaa kurkkukipua ja yskää. Ja tämä on ruotsiksi nimeltään kungsljus, eli kuninkaan soihtu. Tämä on myös soihtukasvi, tämä on niin tosi korkea ja suora törröttäjä. Tässä nyt on vähän vääntynyt, tämä normaalisti on suoria. Joo. Suoria. Ja kun tämä kukinot menee sieltä kierteisesti tässä varressa, niin
olemme itsekin tehneet tämmöistä kokeellista työtä ja kastaneet tervaan pään ja sitten se terva valuu alaspäin ja kun se sytyttää palaamaan, niin se hetken aikaa palaa sitten kuin soistu tai tuommoinen kynttilä. Ja jos näitä on sitten tosiaan isot kimput koottu, niin hetken aikaa on saanut sitten jotain valoa. Ja siis tosiaan lievästi myrkyllinen kasvi, että lampaatkin kyllä syö viime hetkellä, jos ei mitään muuta mukavaa laitomella, niin saattavat syödä kummallisia kyllä näitä lehtiä. Meidän tämmöisen niittämistoiminnan ansiosta on kovasti runsastunut tässä Askalankosken alueella tämä tumma tulikukka. Paimiossa toinen paikka, missä näkee, on sitten tuolla Hevonpään kirkolla ja sitten ehkä tässä ylempänä tien varrella, mutta tämä ei ole todellakaan mikään yleinen kasvi, vaan aika harvinainen. Elikkä nyt ollaan päästy katsoa Mäki-Meiramia tänne. Tähän on tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen maatiaismallinen oregano, eikä nimikin on Oreganum vulgaris ja pizzamausteelta se tosiaan tuoksuu. Tätä voisi luulla, että tämä olisi puutarhakarkulainen tällä seudulla. Saaristossa, jossa on kalkkipitoinen maa, niin tämä voi olla aika yleinenkin. Täällä luonnossa tosi harvinainen ja täällä me ajatellaan, että se liittyisi jotenkin tähän kosken käyttöön kalastukseen jo muinaisina aikoina ja että olisi ehkä tuotu maustekasvi tänne valmiiksi. Tämä on ehkä pohjoisimpia suomalaisia esiintymiä, että se on niin kuin näin luonnossa kasvamassa tämä. Eli tuolla saaristossa sitä on enemmän? Saaristossa joo, kalkkiseudulla enemmän. Ja ihan yleisesti varmasti. Mutta en tiedä mitään toista paikkaa, jos tämä Mäki-Meiramia olisi tällä tavalla. Mutta on käsitys, että se liittyy nyt tähän yhdistelmään sikoangervo, ahdekaura, Mäki-Meirami. Ja kertoo niin kuin yhdessä tästä mahdollisesta kalastusasiasta. Nurmilaukka kuuluisi vielä, joka on sipulikasvi. Nämähän on kaikki tämmöisiä oletuksia, mitään kirjallista tietoa ei ole, että nämä on niin kuin epäsuoria todistukset. Eli tässä joutuu tämmöinen luonnontieteellismielinen ihminen joutuu hyväksymään, että me ei saada mitään niin kuin lopullista vastausta, mutta me voidaan funtsia näitä kuvioita. Kyllä, ja sitten niin kuin ne muodostaa tämmöisiä tosiaan näitä ryhmiä ja miettiä, miten kasveja on käytetty. Esimerkiksi sikoangerollahan on hyvin ravintopitoiset mukulat. Siitä on saanut ravintoa. Että kun sitäkin on täällä, niin täällähän on tullut mausteet ja ravinnot ja taas mentiin vähän tämmöiseen humanistiselle puolelle. Niinpä. Kuka tietää, mitä kaikkea täällä on tehty.